Runo! Silmäsi ovat nouseva kuu, huulesi punaiset kuin peuralla juu. Muolima ääri juoksisi vuoksesi, Uudenmaan lääniin tulisi luoksesi. Takiasi syömeni tuskin lyö pysty, luna, ja takias monella nousee pysty, muna. Siis sillä, kun he tarjoilevat sinulle aamiaista, pekonia, munia ja muroja maista. Vitun hyvää. Palataan asiaan. Haluan lähemmin tutustua sun jakorasiaan. Noin kypsää nuorta ei varmasti oo toista. Ei uskois, että oot vasta 13. Olet karvanen ja keltainen kuin kissa. Ja jos et mua ota, niin luokalle jäät. No, saatko ylös?